Neola Espoosta terve. Muutama sana itsestäni ja taustoistani. On tällä hetkellä opiskelemassa Kajaanin ammattikorkeakoulussa ylempää ammattikorkeakoulututkintoa liikunnan johtamista ja kehittämistä. Aiemmin olen valmistunut 2010 liikuntaneuvojaksi ja 2014 liikunnan AMK liikunnan ohjaajaksi. Olen viimeiset pari vuotta työskennellyt opetusmaailmassa liikunnan ja terveystiedon opettajana ja nyt kesäkuun alusta lähtien Lohjan liikuntakeskuksella liikuntakoordinaattorina. Se mitä odotan hyvinvointiteknologialta, niin ennen kaikkea uusia työkaluja. Teknologia ja ylipäätään liikuntateknologia on lisääntynyt liikuttamisessa viimeiset vuodet todella paljon, ja jos tällä kurssilla opin uusia kikkoja tai sitä, että miten pystyn hyödyntämään teknologiaa liikuttamisessa entistä paremmin, niin ne on aina tervetulleita. Ei muuta kuin kaikille kesän jatkoja.